too. Aika monta tasua. Meillä on kivat työt ja välillä se on haastavaa tasapainoa sen välillä, että miten pääsee harrastamaan, miten hoitaa työt, miten mätsää reissut, miten mätsää kaikki tapaamiset. Mutta ei ole ainakaan vapaa-ajan ongelmia. Ja se on ihan mukavaa. Meidän ryhmän hauskuuttaja ja myös nauraa omille vitseilleen kaikkein isommasti. Michellen kanssa on myös tosi kivaa reissuilla ja tulee aina semmoisia yllättäviä käänteitä, yllättäviä juttuja. Mut se on aina hyvä ja se on semmoinen GMC pikkureissu. Reetan kanssa on aina ihan sika hauskaa olla missä tahansa. Vaikka Lauttasaaressa yhden räkäsen hynnän päällä. Secret spot! Ai niin, sori, secret spot. Niin, Reetta tekee meidän ryhmästä meidän ryhmä. GMC Picturessin ekat treenit. Marraskuu on ja Kisiksellä ollaan. Tästä laitetaan vaan naru tällain jalkoihin kiinni ja sitten heitetään tästä kärrynpyörä. Me ajateltiin, että taisi ihan heittämällä sisään temppu, mutta ei tältä sit siltä näyttänytkään, niin lähdettiin nyt kokeilemaan tästä sit vähän muitakin mahdollisia temppuja, joita saatettaisiin talven aikana oppia. Ihanaa päästä taas laskee. No niin onkin, tätä kyllä on odotettu. Ja se eteen on tehty töitä. Mm. Päivän tavoitteena oli siis päästä huipulle, mutta koska näkyvyyttä ei ollut, niin otettiin uusi tavoite. Syödään kaikki eväät tänään. Hyi, arvatkaa mitä. Mulla on mukana pohjaa semmonen tonnikala korva. Korva? Korma kastikkeella. Kaikki eväät oli syötävä. Omahan syö. Nyt näkyy vähän.
Mikä on meidän valinta tälle päivälle? Tavoitteena oli mennä huipulle, mutta sitten me innostuttiin Pipesta. Mitä tulimme hakemaan? Mitä saimme? No hyvää korppua lähdettiin hakemaan. Tässä kun katsottiin nuo ilmansuunnat oikein, ihan hyvää löydettiin. Vähän jäisempää voisi vielä olla, mutta aika hyvin on tuuli tähän käynyt. Ja näin ei liikaa aurinkokaan paista, niin eiköhän me ihan hyvää korppua saa tästä. Mennään siksakkiin, jos ei uskalleta kääntyä. Lanaten. Mut elämä on valintoja. Jokainen käännös on valinta. Automaatin nyt. Tai... Tietääkö tästä jotenkin, että se kuvaa nyt? Oikein settiä. Tällaista meidän retkeily on. Welcome to the GMC life.